kamppailee Ikosen kanssa ja Ikonen saa apuja. Kun paikalle tulee myös Noiva, mutta nyt on sitten Bergillä loistava paikka. Kiekko tolppaan, rangaistus on tulossa ja se on tulossa Ässille väärästä vaihdosta. Siltä näyttää, että 6 kenttäpelaajaa on jäällä porilaisilla ja Berg on iskeä 1-0. Tolppaan kilahtaa ja Lukko saa tästä ylivoiman. Lähtee vastaan Matin Mikko, ei mene kuitenkaan aivan loppuun asti. Antoine Morand ottaa kiekko, Järvinen riistää, nyt on aukemassa hyvä paikka Hämeenaholle, ei mene maaliin. Kiekko jää sinne sivuverkkoihin, sitä etsitään vähän useammankin pelaajan voimin. Jan-Mikael Järvinen riistää kiekon, tarjoilee Lenni Hämeenaholle ja siinä on Ässillä kyllä loistava paikka lyödä 1-0 taululle, mutta Christopher Gibson torjuu, tässä nähdään uudestaan. Joo, oli hieno riisto kulmassa tuolta ja en tiedä sit olisiko tosta päässyt vielä vähän niinku päätyviivan yläpuolelle. Tiiviiseen S-puolustuksen keskusta. Stenqvist pomputtelee kiekkoja Ässille, aukeaa 2-1, näin tulee Ikonen. Ikonen, Noiva, Ikonen, mikä maali! Ässät johtaa 1-0, vastahyökkäys puree ja se herkutellaan sitten perille asti. Todella, todella hyvällä maltilla. Nestor Noiva siirtää vielä ja Juuso Ikosen ei tarvitse muuta kuin nyökätä kiekko sisään. 20-20 ja vierasjohto on tosi asia. Joo, sieltä lähtee hyökkäys siniseltä. Puolustajan virhe, pikkusen virhearviointi tonne Stenqvistiltä ja siitä suora 2-1. Käyntiin. Ottelun puoliväli myös ylitetty tässä samassa vaiheessa. Reunanen rauhallisesti harhauttelee edelleenkin ja sitten painaa kiekon aivan yläkulmaan. Heittää apinan jonnekin roumalaiseen metsikköön. Edellinen osuma marraskuun lopussa Saipaa vastaan ja nyt tärähtää kyllä komealla yksilön suorituksella. Maaleja ei tänään nähdä paljon, mutta nähdään ainoastaan vain hienoja. On kyllä Reunanen on niin viihdyttävä pelaaja. Toi ensimmäinen harhautus heti tuonne viivaan niin eleetön ja sen jälkeen siitä ei ammu tosta tulevia keskelle. Malttaa kattoo poikittaisliikkeeseen. Keskellä taustalta tulee ojan takainen, mutta menee hyökkäysalueelle siitä pääsee ja nyt on sitten polkemassa Nyman vauhdilla laukoo tolppaan ja tuleeko rangaistuslaukaus? Kyllä tulee. 2.39 jäljellä. Roikkukiekko ja Nyman tulee vauhdilla ja mielestäni kilahtaa tolppaan. Joo, tuo Nymanin laukaus. Ja nyt sitten Rubinia vastaan rangaistuslaukausta laukomaan. 2.39 jäljellä, Linus Nyman vauhtiin. Nyman laukoo kiekon sisään, Lukko johtaa 2-1. Linus Nymanen, joka palaa tänään koko panon, iskee kauden 9. maalin ja mihin paikkaan iskeekään. Siitä rangaistuslaukauksesta hanskapuolelta kiekko sisään. Ja näin, onko tolpan kautta vielä, joten tarkka on laukaus. Sekunnit tekevät töitä kotijoukkueen puolesta, vielä vajaa 10 sekuntia jäljellä. Ikonen tyhjä maali odottaa, siirtää viereen Mattilalle. Mattila vielä Pontus Westerholmille ja siinä tulee tämän ottelun viimeinen niitti. Lukko 3-1, Pontus Westerholm tyhjään. Julius Mattila saa siitä syöttöpisteen. Ja kasvattaa siitä tai katkaisee tuo pisteettömän putken, mutta Lukko ottaa tänään 3 pistettä ja Pontus Westerholm pääsee tuulettamaan viimeistä osumaa. Joo, kyllä siinä näin käy, että tänne jää tänään kotijoukkueelle 3 pistettä, missään nimessä ei voi syyttää Ässiä yrityksen puutteesta ja sen takia se varmasti niin pahalta juuri tuntuukin, koska